Tällä kertaa olisi tarkoitus purkaa tuommoista Volvon vitosmoottori huohotijärjestelmää tai PCV-systeemiä, tai miksi sitä nyt haluaakaan sanoa. Aiempien Volvon vitoskonekokemusten perusteella osasi odottaa, että näissä saattaa olla huohotitukosa. Pystyy testaamaan aika helposti tämmöisellä yksinkertaisella hanskatestillä. Laitetaan vaan kumihanska tuohon öljykorkin tilalle ja katsotaan nouseeko käsi pystyyn. Senhän pitäisi oikeasti imeytyä tuonne reikään se hanska. Sillä pitäisi olla pikkuinen alipaine. Tästä näkee, niin sillä ei kyllä ole mitään alipainetta. Päinvastoin aika paljon puhaltaa tuonne öljykorkin reiästä ulospäin. Oikeastikin mahdollista, että tulee enemmänkin tuhua aikaa, jos tuo on kunnolla tukossa tuo huohoti. Mulla yhdessä tämmöisessä vitoskoneisessa turbovolvossa irtosi nokka-akseli Stefat ajoaikana sen takia, että siinä oli huohotin tukossa ja se oli painetta siellä koneen sisällä. Ja se kone oksenti kataisen vauhissa moottoriöljyt sinne jakopäähän. Siitä on muuten yksi video tällä kanavalla, kannattaa käydä katsomassa. No niin, katsotaanpa. Täällä pitäisi olla reikä täällä kehällä. Tää on aivan tukossa täynnä kaikkia. Katsotaanpa, saadaanko me auki tätä. Aivan murrautunut umpeen. Jonkunlainen reikä sinne tulee, mutta tuo on varmaan tämä koko letku niin tukossa tänne säiliölle asti. On kyllä melko tukossa tämä. Ei ole ihme, jos ei toimi oikein. Aivan täynnä tämmöistä. Ja tämä itse pönttö on aivan tukossa. Aivan käsittämätön määrä tuommoista. Nyt pitää vaihtaa jo isompi alusta tästä. Menee lattialle. Joo, otetaanpa nämä letkut irti, niin saa laitettua tänne jotakin ainetta sisälle.
Tämäkin näyttää olevan tämä pikkuletku, joka oli ihan tukossa tuolta liittimestä niin poikki tuolta kokonaan. En tiedä menikö se irrotus aikana mulla poikki vai onko se ollut. Mutta pitää sekin vai. Tähän näytti olevan tätä koko sarjaa, missä tulee nämä kaikki letkut ja se pönttö uusi, niin oliko se jonkun 150 se sarja, mutta en taida raskia ostaa nyt, jos korjaisi tuon letkun ja koittaa putsata tuon pöntön ja katsotaan onko nämä muut letkut tukossa, niin täältä vaan niin tulee tuota mustaa. Tuo on ihan täynnä. Tämä olisi ehkä voinut ostaa uuden ainakin, mutta katsotaanpa saadaanko tämä putsattua. Tämä on ihan täynnä. Aivan tukossa. No niin, aika paljon sieltä lähti tuommoista niinku tervaa tuolta sisältä. Tai tosi paljon. Mä luulen, että mä sain tämän aika puhtaaksi. Tietenkin kaikista järkevintä olisi ollut ostaa kokonaan uusi, mutta kyllä mä uskon, että tämä on nyt parempi kuin ennen puhistusta. Niin sillä oli kuitenkin 400 000 kilometriä ajettu, niin varmasti on parempi kuin ennen. Niin katsotaanpa löytyisikö täältä sopivaa korjauspalasta sinne katkenneeseen pikkuletkuun. Tässä näyttäisi olevan oikean kokoista letkua tai tämmöistä pneumatiikkaputkia, mitä kokeilenpa saako tuosta tehtyä. Täältäkin näkee, että tämä on ihan tukossa ollut tämä pikkuletku. Putsataanpa sitten vielä tämä letku, mikä tulee tuonne lohkon kylkeen. Tämäkin on aivan täynnä tämmöistä karstaa. Olisikohan se siinä? Laitapa laittaa paikalle.
Onpa puhtaan näköiset imuventtiilit, vaikka on 410 000 ajettu jo. Ei näe mitään. No niin, nyt on kaikki osat paikallaan, niin kootetaanpa oliko tuosta mitään hyötyä. Ja nyt pitäisi se hanska imeytyä tuonne öljykorkin reikään. Katsotaanpa. No niin, onnistunut remontti. Nyt siellä näyttäisi olevan alipainetta tuolla huohotijärjestelmässä, niin ei pitäisi olla ainakaan pelekua, että sen takia oksentaa öljyt pihalle. Ei muuta kuin ensi kertaa.